No niin, olisi pyörä tuunaus, tuo pyörä. Tässä laittaa uusiin värreihin ja tehdä huollot ja tämmöset. Lupasin, että vähän vaihtaa tuota väriä, niin joo, se on edes mennyt isäni tehnyt kaverilleen tuon pyörän ja minä nyt sitten vähän kunnostaa sitä sen jäljille. Joo, eli vanteet kiilotetaan. No, renkaat kans. Mä laitan kaikki nämä varmaan uusiksi. Ja se on tuommoista ruostepilikkua ja kaikkia tuommoista putsataan tangot ja no tarrat, onneksi on se tarrat vielä. Sitten tämä on taittunut. Näkee oikein tuosta, se ottaa tänne päin. Niinkö tuo ei oo, niin se on taittunut. Koitetaan sievästi taittaa vähän taaksepäin sitä ja kaikki nämähän me joudutaan maalla. Näistä on lähtenyt kaikkia. Ei muuta kun ruvetaan purkaan tuon runko, niin ei tarvi sen kanssa sitten taistaa. Joo, tässähän olisi. Tuosta on lokaari rikki. Tehdäänkö tästä, se on jatkettukin näköjään tuolta, niin tehdäänkö tästä uusi jatko tuohon? Pikkusen tällainen. Voidaan vähän ehkä taittaakin tätä. Katsotaan. Purkuhomma. On siinä homma. Kaikki on eri kokoisia puutteita. Voi helvetti. On väännetty perkele niin, että paukkuu. Tämä joutuu vaihtamaan tää pultti. Tää on ihan persis. Ei, tää on väännetty ihan paskaksi. Joo, mutta tää penkkihän on näköjään niin satana lujaa sitten. Eihän tämä liiku mihinkään. Ai saatana. Ei vittu. Kato, sehän lähti. Melko ruosteessa meni. Kumminhan päin näissä oli nämä kierteet. Toisessa on toisinpäin. Ai, tämähän ei ollut kiinni. Tuota pelottaa vähän vääntää tuota pettaali runkua, kun sehän saattaa tuo alumiini aika helposti mennä pois. Jaha, täällähän on käytettykin jotain kierrelukitetta. Ei saa. Ei uskalla vääntää oikein. Voi persee. On se pikkusen suuri. Jaha, katsotaanpa saadaanko me kettinkin irti. Täällä näytti oleva yksi osa tuossa. Lähti, noin helpostikin. Tuolla on vähän jäteöljyä, niin mutta se ei haittaa. Laitetaan vähän polttoainetta. Laitetaan sinne tuo ketjulikua. Se tuo vaan tuon. Siellä se puhistuu. Lähti kyllä irtopaskat heti tosta. Voi persi, tämähän oli täältäkin poikki, koska täältä juuresta. Joo, se oli isäntä laittanut tähän runkoon niin veneen lakaan pintaan. Kyllähän täällä nyt näkyy vähän tämmösiä. On vissiin ihan pensselillä laittanut. Mutta on siinä varmaan hiominen tässä. Jaha, saataisikohan menemään tarrat tästä? Ohohoho, mitähän lähti lakaatti pinta. Tuohan oli oikeastaan ihan hyvä. Tällainen lähtee hyvin tämä lakka tästä. Sitten hiotaan.
Aika hyvin se on saanut mun mielestä hiottua ja maalattua. Eihän sillä ollut oikein mitään semmoista paikkaa, missä tehdä kerrostalossa kun asuu, niin se on varmaan siinä olohuoneessa katsellut telekkaria ja hionnut tätä pyörää. Maalannut sitten parvekkeella pensselillä. Tämä on nyt jonkun aikaa täällä ollut, niin otetaan pois. Melko musta paskanen vesistele. Tippuko se tietenkin tuonne sinne? Tuu. Otetaan tuosta penkki, niin on tässä homma. Tämä on semmonen alapuhionta. Saadaan tuo enimmät pois täältä, sitten tehdään se vähän hienompi hionta. Saadaan nuo kaikki naarunta. Joo, ja teräsarjalla vetää nämä vaikeimmat paikat. Ei niinkö pääse tänne joka paikkaan. Joo, tuo alumiini. Tuostahan tuo on tuommoista aika siipeensä saanutta kyllä nyt, mutta tämmöstä tulee, kun vetään tällä ihan liikaa, että se palaa. Mutta tuosta näkee ne tuommoiset harmaasti lähtee se pinta, mutta se pitää sitten suojata lakalla. Joo, no, mulla on 240, niin vetän tällä käsiin tällä ensin. Pois nämä harmaat tästä. Sitten vaihtaa vähän hienompaa. No, se näyttää ihan hyvältä. Mulla on 800 vesihiomapaperia tällä vetää sitten nyt vähän tasaisemmaksi tuo. No niin, siinä olisi polkimia vähän. Tuota pitää vielä vähän se hinkata, mutta melko homma saa alumiini kiiltämään. En tiedä noista renkaista sitten, mutta mäkin on aika täynnä tämmöstä. En tiedä mitä tässä. Onko tämä ihan rasvaa vai? Joo, siinähän tuo roikkus katosta. Se on putsattu ilmalla pölyt pois brake cleanerillä. Sitten nuo pahimmat paikat laitetaan pohjamaali. Varmaan pari kertaa saa laittaa, että saadaan vaaliampi siitä metallihohto sinisestä. Niin valkoinen. Siinä olisi toinen pohjamaali. Se on hyvä. Seuraavaksi ruvetaan vetää sitten pintaan. No niin, se olisi kuiva, niin laitetaan nastoni metallihohto sinistä. Nyt mulla on näitä pari purkkia. Tehdään kunnon kerros. No niin, nyt on rungossa. Onkohan 3-4 kerrosta. Sitä on tarpeeksi, niin vetään tämmönen metallihohtolakka vielä tuohon pintaan, niin rupiaa kiiltämään. Tää lakkapölyä on varmaan joka paikalla. Tätä pitää sitten sekoittaa koko ajan. Niin, tämä lokari, tämä oli katki. Siinä näyttäisi olevan melkeinpä sammosa kohti reijät kuin tuossa. Jos tuosta vaan katkaistaan, sehän vähän jatkaa tota. Joo, otetaan nuo porataan pois. Katkaistaan tuosta sopivaksi. Mä keksin näihin lokariin. Näissä on kato tämmönen läpinäkyvä systeemi. Mä laitan tuolta pohjasta päin sinisellä. Sitten no nuo voitais suojata ja vetää sitten. Mä mietin ensin, että maalais nämä, mutta tajetaan vettää mitä mulla on vahaa mustalle kumille ja muoville niin tähän päälle. Katsotaanpa miten onnistuu. Joo, nyt se on teipattu ja putsattu. Tässä olisi renkaat, alumiinirenkaat.
Otetaan nuo tarrat pois ja katsotaan saataisiko me puhistettua nämä sillä ihan kunnolla. Joo, kyllä se varmaan riittää, kun veitä patapadalla tästä näin. Hyvä se on tuolla. No niin, nyt veitän tällä muovia kumivahalla nämä renkaan ulkoreunat. Millä me saadaan? Tätä on joku pikku meissi. Joo, tällä. Tulee puhas. Hirviä työ vaan. Koitetaanpa saada tätä vähän. Tällä nyt kans puhtaaksi. Ja vissiin nämä pienemmät kolot ja tämmöiset täyttää, jos tuosta kattoo. Kyllä se parempi on. Joo, jos koittais vähän koota tätä ja mulla on vielä hommaa, pitää käydä maalia hammaan lisää ja tämmöstä, mutta pistetään nyt vähän kassaan tätä. Joo, siinä olisi lokarit melkein paikallaan. Tuohon lisäsin tosiaan tuosta pikkusen maalata. Joo, testasin tätä tarakkaa. Kyllä me otetaan tuo pois tuosta. Sitten hokaasin tässä, kun kattelin, niin oho, onpa muuten melko vinossa tuo rauta tuossa. On sillä lennetty aika lujaa varmaan ympärikö. Se oli tuo polin vaan taittunut ja tuo kanssa. Ei se autako suorista. Saa. Vielä kirkasta mustaa, niin maalataan nämä jäljet, mitä näissä on. Joo, tuli tällä piltämässä kämmäni. Jarrupalat, uudet polokimet, ketjusuojus. Pikkusen joutui muokkaamaan ketjusuojaa, mutta ei se mitään. Se on nyt siinä. Kootaanpa tuon loppupyörän. Polokimetkin meni vielä. Muista kierteistä en ollut ihan varma. Mutta ne oli oikein, ne laitetaan vielä sitten kiinni. Tää on kyllä tää tanko melko hirviä. Tuossa olisi kirkasta. Mutta tämähän on vissi niinkö, olisiko tää kromaattua. Ei, kyllä ne varmaan lähteekö hinkatan. Mäkin lähti aivan lapasesta. Piti ottaa koko tanko helvettiä. Koitetaan nyt. Tällä aikaa se on helpompi tässä koittaa putsata. Tää on kyllä aika hirviä tämä tanko, mutta kyllä se nyt saa luvan kelekon. Se menee tuolla. Sinne pitää putsata. Mitä viimeinen sijaus tähän pyörään.